Alright. No tauha, okei. Okay. Mä tuun. Hyvä. Te pääsitte. Tervetuloa metsi Kripsiin. Alright, Ine vaan koko porukka. Mennään kattohuoneistoon, penthouse, kuudes kerros. Pilvenpiirtäjän huipulle, siellä on hyvä näkö. Siellä on mestit, siellä on mestit. Hissi on rikki niinku aina. Nää nuorisosäätiön kämppiä, Matti Vanhanen ja Antti Kaikkonen aikoinaan dokas meidän lukkorahat, niin sen takia meillä on tämmöset korttilukot nykyään. Nää käy useimpiin asuntoihin. Ja näköjään käy tähänkin. No ei käy. Nyt käy! Hei mutsi. Me ruvetaan kuvauttaa nyt settiä, että vois se lähteä meneen. Meet vaikka toi istuu johonkin, niin me saadaan rahaa. Se esiteltyy palatsia. Et kato vaikka käymään jossain tossa noin. Vähän syömässä silleen. Mutsi asuu, mutsi on tällä hetkellä mun kämppis, kun on vähän meiningit kireenä tällä hetkellä kaupungin kämppissä. No niin. Hyvä, hyvä, hyvä. Mennään mestan sialuun eli keittiöön. Täällä metsä tekee mun gourmet-ruuat, niinku gourmet-lihapullat tölkissä. Paljon astioita, sen takia on paljon kaappeja. Ei mitään persaukista astioita, ei mitään kertakäyttökamaa. Ville Roy Bock. Mutsi on pöllinyt näitä sairaalasta. Silloin kun se oli vielä sairaanhoitaja, nyt se jäi kiinni ja se joutui menettää duuninsa. On tietenkin viskilasi, kristallilasi. B-sävel soi. Muki, jos haluaa vähän tujumpaa. Drinksuu, lasi, kestävää. Tuttu koulusta tää pinta. Täällä on tietenkin sit kaikki mitä tarvii, lisää vetkuttimia, kaikki toimii sähköllä, uuni toimii, Kela ei oo katkaissu sähkö ja Kela oikeesti auttaa mua tällä hetkellä tosi paljon näissä meiningeissä. Smoothia laitetta, vedenkeitin, oikeesti 500 wattinen vedenkeiti, ei oo kaikille, yleensä jengillä on 300 wattista, meitä on 500 wattista, miksi? Vastaus on siinä. Ja paikan sydän eli jääkaappi. Kuten näkyy, pinnat on pesty, on hyvin huolettu, ritillä tilaa on, sitä pitää olla, jos on isot bileet, niin pitää mahtua erilaisia pihvejä ritilöille. Metsi dikkaa tosi paljon tästä valaistuksesta, me on nyt tehty uusi valaistus tänne jääkaappiin. Eli jenkeistä on tilattu tommonen 12-volttinen valo, mikä on vähän smooth, ei liian kirkas, mutta just semmonen, että antaa hyvää, semmoista kontrastia. Kuten näkyy, niin jääkaapissa on hyvä tunnelma. Sitten mennään näihin tuotteisiin, mennään eri tuotteisiin ja niitähän täältä löytyy tällä hetkellä, kun viljet on tulossa. On tietenkin perus bissee, punaista pirkka-olutta, kaikista kallein pirkka-olutta, mitä löytyy. Ja sitten tietenkin vaniljakokista. Vaniljakokista tekee heti semmoisen smoothie-olut. Elikkä tää on se ääni, minkä mä tunnistan lapsuudesta asti, kun viljet alkaa ja hyvä meno alkaa. Ole hyvä kuvaaja. Ja kylpyammes osastolle. Täällä on kaikki, paljon posliinia, posliinipönttö, ihan viimeisen päälle muoviset istuinosat, kaikki toimii. Saranakaappi, kaksi eri hammastahnaa, Sensodyne, ei persaukisille. Ja sitten on ihan perus, jos on ihan perus bileporukka, niin ei vittu kaiken laittaa Sensodynea. Kaikki toimii. Aha, suihkusnäköjään nyt onkin joku. Lähetään mennä täältä. Näköjään. Eilinen bilettejä vähän. Tuo voi oikeesti leikkaa sitten pois ton. Alright, katsotaan mitä bisneksiä tällä hetkellä on. Tätä Kelaputun kirjekuori näköjään. Mulla on tällä hetkellä Kelakaan semmonen beat. Joo, katsotaan. Antaa suoraan handyyn, niin ei tarvi enää veroa niin paljon maksella. Kyllä asia on kunnossa. Voidaan siirtyä. Mennään katsoa sit tota näköalamesta. Pitää tietenkin kattohuoneesta, jos olla oma parveke. Tänne me kannetaan joskus meidän oma poreammekin kesäsi, talvelta on vähän vähemmän käytöllä. Täällä on näköjään, että
Yo. Allah, come on, Dushland. Allah, you have to go home sometime. You have to go home sometime. Well, what the hell? Yksi kämpissä on. Muoma henkilökohtainen plan kummi. Silloin kun toi katse silmissä, kannattaa jättää se rauhaa silloin suunnitelmia. Sitten on koko hima studio. Tietenkin on vahvistin, Yamaha. Kaikki on viimeisen päälle siihen, kun tällä hetkellä virtaa, koska se on hajalla. Sitten on tietenkin CD-soitin. Ja minidisk. Harvalla on tällä hetkellä enää minidiskejä. Eli ne on tämmösiä täysin uutta teknologiaa, tämmösiä pieniä diskettejä, mistä kuuluu ääntä. Ja huippu parempi kuin C-kasetti, oikeasti paljon parempi. Ja kaikki on alkuperäisiä levyjä, ettei mitään kopioitu, että kaikki on niinku laillista. Et varokaa Rähinä Records, tää tullaan. Sitten on mun toinen studio, tässä voi oikeesti jammitella frendejä kanssa. Soitella, tehdä ihan mitä vaan. Voi näyttää tyylinäyttöä. Palatsin kaikista kallein väline, eli huonekalu. Se on mun plyyssisohva. Kolme istuttava plyyssisohva. Tässä me oikeesti chillataan mun friendien kanssa. Katsotaan just jotain mun YouTube-videota tai stand-up-settiä tai mitä tahansa. Poliisi TV tai haluu nähdä tuttuja. Tää on oikeesti viimeisen päälle plyyssi. Tää on ihana istua tässä esimerkiksi alasti, kun tää plyyssihierros on peräpukavia, niin kuin taimaalainen hieroja. Tässä on oikeesti tikatut saumat. Vaahtomuovis sisäämys. Kaikki on ihan kolme niistuttava, neljä, jos on siroo tyttöä, niin menee neljä. Okei, ja tässä on vielä mun tärkeimmät mestat, eli mun kirjahylly. Täällä on 3D-lasi, jos katsoo 3D-elokuvaa. Täällä on mun hyvin henkilökohtaisia tietoja, esimerkiksi mun kuva, ainoa kuva mun faijasta. Tää on se hetki, kun mun faija saa kuulla, että se on mun mutsi on raskana, että sen jälkeen mun faija ei enää näkynytkään. 80-luvun kuva. Ja tää on mun faija ostanut mulle aikoinaan. Miami Vice soundtrack, mikä tässä on erilaista kuin muissa, niin tää on kakkosversio. Näitä on painettu maailmaan noin 3 kappaletta ja mulla on yksi tää foto. Sanon vielä kerran, ei minäkään persaamista. Sitten katsotaan kulkuneuvot, eli tässä on suoraa, taas Piritorilta hommattu. Täys melkein joustettu maastopyörä, erittäin kallis, noin 150 pimeeseen aika. Kaikkea hyvää voi saada miljoonaa. Sitten ruvetaan katsoa vähän isompia kulkuneuvoja. Mennään pohjakerrokseen, missä on autotalli. Oma autotalli ja omat kiesit. Oikeesti, pysykää kelkas messis. Tätä mä näytän kaikille, koska tää ei ole enää niin kauhean näytettävää. Eli laillista. Katsotaan mitä kiesiä täällä on vapaana. Aika hyvin jengi jättää näitä silleen. Nää joo, nää täällä on aika hyvin. Nää kaikki autot on siis mun. Et mä aina fiiliksen mukaan otan joo. Tuine. Eli nyt kävi hyvät säkäät ihan Mersulla lähetään tänään liikenteeseen, että näissä on aina vähän hommaa saada näitä liikkeelle, näitä heppoja, mutta vanha veitsi ei petä, tää on mun faija opettava kikka. Täältä vaatii, että nää ristipäät auki täältä ja kaksi kevyttä johtoa, millä muista vaihde pitää aina olla vapaalla, kun lähtee näin kylmästarttaihin. Noniin, siellä on ensimmäinen johto auki, sitten toinen. Kyllä sieltä takaa tulee jotain jengiä. Pistä vaan ovi kiinni, on vähän niinku mitään jostain pohtelukkaan. Pistä vaan ovi kiinni. Noin, siinä on kyläks ihan suoraan. Jaa! Vittu kun tulee tätä jengiä. Jaa! Eikö mä... Nyt on vähän paska, vittu kun tuli toi ovi. Vähän nyt tuli liikaa jengiä tähän näin. Jaa, ei tässä mitään ongelmaa. Sä voit pikkuhiljaa laittaa kameraa pois. Anna nyt vittu rauha, jos tää on sun auto, niin ota rauhas vittu, ei täs mitään mä vaan katoin, että onks tää kaikki kunnas, kun ovet oli jääny auki vittu.
vähän nolo homma, mutta ota vaan kamera.